serve. Niskala to receive. Lovo. And out, one love. And out, 1-0. And 2-1. Hand out 2-4. And out 5-2. Six, two left. And out 3-6. 3-6. Four, six. And out 7-4. And out 5-7. Yeah, if you want. If you want, yeah. I was in the shower, so a bit. And out 8-5.
9-5. Just shout it then. Out. No, 10-5, game ball. It's not finished. 10-5. 10. Kuman and Vies. And out, 6-10, game ball. Game Niskala, 11 games to 6, 11 points to 6. Sometimes people just go, what? What are you talking Go all good. Base starts. Kenttä yksi aika. Tämä toinen erä. Samuli syöttää 0-0. Syötön vaihto 1-0. Väärin. Syötön vaihto tasan 1. Kaksi yksi. Kolme yksi. Syötövaihto 2-3.
Syötönvaihto 4-2. I know how he feels. Et pallo. 5-2 vasemmalta. 6-2. Syötönvaihto 3-7. 8-3. 9-3. Syötönvaihto 4-9. 5-9. Syötönvaihto 10-5, eräpallo. 6-10, eräpallo. 11-6, 90 sekka. All good. 15.
Kenttä yksi aika. Otetaan kolmas erä. Samuli johtaa erin 2-0 ja syöttää 0-0. Syötön vaihto 1-0. Kaksi nolla. Syötön vaihto 1-2. Tasan 2. Syötön vaihto 3-2. Neljä kaksi. Syötön vaihto 3-4. Syötön vaihto 5-3. Neljä viisi. Tasan 5. Syötön vaihto 6-5.
Syötön vaihto tasan 6. Seitsemän kuusi. Kahdeksan kuus. Oikealta. Yhdeksän kuus. Syötön vaihto 7-9. Kahdeksan yhdeksän. Tasan 9 oikealta. Kymmenen 9, eräpallo. Erää 11.9, 90 sekuntia. All good. Yeah. 15.
Pelataan neljäs erä, erät 1-2. Tuomas syöttää 0-0. Syötön vaihto 1-0. Syötön vaihto tasan 1. Syötön vaihto 2-1. No let. 3-1 vasemmalta. Kolme yksi. Neljä yksi. Viisi yksi. Kuusi yksi. Väärin. 7-1 vasemmalla. Syötön vaihto 2-7. Kolme seitsemän. Syötön vaihto 8-3. Net pallo 8-3 oikealta.
9-3. Kymmenen kolme, eräjaottelupallo. Erä 11-3, ottelu 3-1.